mukaan. Ja siksi tänään meillä on vain sellainen todella helppo video. Toivottavasti se on rentouttavaa. Sitä tulee rentouttavaa. Jotakin rentouttavaa. Tänään mä haluan näyttää teille minun meikkipussin. Meikkiäänet ovat todella rentouttavia minusta. Eikö erityisesti tämä ääni. Kun sä kaivaat meikkipussissa, tää on todella mukava ääni minusta. Ja muuten minä en ole suomalainen, siksi olen pahoilleni etukäteen, jos mä sanon jotakin väärin. Mutta mä yritän olla tekemättä sitä. Muuten tämä meikkipussi. Tässä lukee Gimme Doll Collection. Gimme Doll. Tässä on sellainen kaunis nätti nukke. Japanilainen nukke. Minulla on pieni kokoelma noista nukeista. Mä tykkään niistä kovasti. Ja nyt minulla on myös tämä meikkipussi. Meikki. En ottanut mitään erikoista mukaan, koska en tarvitse mitään erikoista, mä en tiedä mitään vakavaa meikkauksen mielessä. Minä en tarvitse mitään erikoista mökillä, koska haluan, että minun kasvot niinku lepäävät kaikesta sellaisesta. Vaikka tein pienen meikkauksen videon ennen tämän videon tallentamista jo. Silti minulla on jotakin tässä. Se ei ole tyhjä. Okei, katsotaan. Ripsiväri. Vivienne Sapo. Tää on minun ehkä lempimeikkausfirma, joka ei ole todella kallis. Heidän produktit, eli tavarat, ja minusta ovat ihan hyviä ja edullisia jossakin määrin. Ja tää on uusi kokoelma. No, kokoelma ehkä, joo. Tämä suunnittelu, eli design, minusta on tosi kaunis. Minulla on sellainen pinkki, mutta on vielä olemassa kultainen, eli kullanväri ja niinku tavallinen musta kyllä, mutta se ei ole liian mielenkiintoista. Sitten mitä minulla on, sellainen curler. Mä en tiedä miksi sitä kutsutaan suomen kielellä, koska en tarkistanut sitä, mutta ehkä se on ymmärrettävää. Tehdään noin. Ja se tekee ripset niinku kihariksi. Ja
sellainen Singer kynsivilla. Minulla oli kauniit kynnet, mutta nyt 2 niistä ovat poissa. Okei, kun sinulla on aika sellaisia pitkiä kynsiä, on epämukavaa. Singer, prof. Korea paper. Korea paper. No niin, seuraava on sellainen kulmakarvat geeli. Brow and lash fixing gel. Geeli. Se on myös Vivienne Sabo. Tänään mä en käytä sitä, mutta yleensä käytän, koska minulla on aika pitkät kulmakarvat, eli hiukset ovat aika pitkiä. Siksi minusta on kauniimpaa, kun mä fiksoida. Onko sellainen verbi olemassa? Mä oon hyvä tekemässä ja keksimässä uusia suomen kielen verbejä. Joo, elikkä sellainen. Elikkä se itse asiassa se on lopussa jo. Aika mukava ääni. No niin, sinullekin vähän. Okei, sinullekin vähän. Okei. Eikä se riittää. Okei, sitten minulla on sellainen huulikiilto. En käytä sitä nyt, mutta mä pidän tästä, vaikka en ole varma, jos se sopii minulle, koska sen väri on vähän niinku erikoinen, mä sanoisin. Se tuoksuu todella hyvältä. Sillä on todella mukava tuoksu. Mä yritän näyttää teille, miltä se näyttää. Mä en tiedä, jos se näkyy, mutta katsotaan. Näkyykö? Koska mä istun ikkunan vastapäätä. Toivottavasti se näkyy. Joo, mä en ottanut mukaan minun lamppua. Sitä niinku pyöreää lamppua jo. Siksi valoa ehkä ei riittää, mutta katsotaan mitä tästä tulee, mitä tästä videosta tulee. Seuraava on poskipuna. Maybelline New York. Se ei halua avautua.
very coral. Sellainen aika mukava ja todella mukava ja niinku pehmeä, vaalea väri. Vaalea mukava väri. Vaalea mukava väri. Mä käytän itse asiassa mä käytän sitä nyt. Mä panen vähän sitä silmäluomille. Joo. Jotta se niinku tekee sellaisen niinku varjon ehkä. Joo, ja silmät näyttävät kirkkaimmilta minusta. Ainakin vähän. Poskipuna. Aika monifunktionaalinen poskipuna. Sitten minulla on sellainen Catrice Cosmetics Precious Pigments Loose Eyeshadow. Eli tää on pigmenttiä. Se on itse asiassa todella kaunis. Se näyttää vain pinkiltä, mutta itse asiassa se on niinku, sillä on 2 väriä, pinkki ja niinku duochrom. Se on 2-värinen, mä sanoisin, joo. Ehkä mä voisin näyttää vähän. Ja sillä on vähän kiiltoa. No ei. En tiedä, jos voitte nähdä, mutta okei. Seuraava on myös Catrice. Se on huulipuna. Se on melkein loppu. Ja mä tykkään tästä väristä aika paljon. Mutta se haisee vähän niinku kemialta. Ei epämukavaa. Sillä on epämukava tuoksu, mutta se näyttää huulissa tosi hyvältä minusta. Joo, tää on hyvä. Okei, seuraava on silmävoide. Eye serum. Se on korealainen voide. Skin brightening and anti-wrinkle voide. Kumiho. Mä tykkään kovasti korealaisista meikkaustavaroista, koska ne ovat minusta aika hyviä, edullisia. Joo. Anteeksi, jos kuulet muita ääniä. Elikkä alakerrassa on muitakin ihmisiä. Joo, mökki. Tää on mökki. Sitten seuraava on glitteri. Insta Bomb glitteri. Tää on ainoa glitteri minun meikkauskokoelmassa. Ja se on tosi kiva. Haluan näyttää. Elikkä se on aika... näyttää kivalta.
runsaasti. Joo. Kulta. Kullan väri. Se on kultainen, kultainen, keltainen, kultainen. Okei. Seuraava on Brush Rebel Edge Medium. Rebel Edge Medium. Rebel Edge Medium. Sen muoto voi näyttää oudolta, mutta itse asiassa se on todella käytännöllinen, kätevä, sanoisin, koska laitan sillä sekä poskipuna että luumiväriä. Ja itse asiassa käytin sitä tänään, kun olin laittamassa tätä poskiin ja poskille ja silmäluomille. Ja poskipuna, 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 poskipuna. Joo. Ja myös sillä on aika mielenkiintoinen väri. Mä sanoisin, se on burgundi. Joo. Aika kaunis väri. Burgundi, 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 burgundi. Okei, sitten sellainen pinsetti, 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 pinsetti. Se ei ole tavallinen pinsetti, se on sellainen pinsetti, pinsetti, pinsetti. Plug, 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 plug. Plug, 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 plug. Pinsetti, no joo kyllä. Eikä ei se tarvitse selitystä, mitään selitystä. Sitten vielä yksi huulikiilto. Voi voi. Huulikielto, sellainen pieni matkaversio.
itse asiassa. Eikä tässä on enemmän pinkkiä. Mä en tiedä, jos pääsette näkemään, mutta mä en valehtele. Se on totta. Okei. Joo. Sellaisia pieniä huulikiiltoja. Joo. Fit colors. Mutta itse asiassa niissä ei oo väriä. Mä sanoisin vain kiltoa. Kiltoa vain. Ja tässä on vielä yksi. Niitä oli 3. Eli tää on lip plumper. Jos haluat, että sinun huulet tulevat niinku isommiksi, voit käyttää tätä. Kuten näet, mä en käytä sitä usein, koska sillä on vielä aika monta. Koska kun käytät sitä, huulissa on sellainen epämukava tunne. Joo, se niinku paistaa. Mä en tiedä, paistaa tai on kuumaa. Elikkä huulissa on kuumaa. Joo. Tää on epämukava. Joo, mutta mä halusin niinku kokeilla sitä. Kokeilin ja en tykännyt sitä. Joo, se on sellainen pieni trio. Fit colors. Okei. Sitten Max Factor Cranian Black. Joo, tää on sellainen rajauskynä. Joo, se on aivan uusi. Sulle sopii. Se on aivan uusi. Joo. Joo. Itse asiassa mä en oikeesti näe, mitä mä tallennan, koska tänään päätin käyttää takakameraa. Joo, mun puhelimen, mun kännykän takakameraa, koska videolaatu sillä on parempi. Toivottavasti tämä video onnistuu. Joo. Aha. No, kuten näet, en käyttänyt sitä usein, koska kun ostin sen jälkeen, kun olin ostanut sen, mä ymmärsin, että mä en osaa käyttää sitä kauniisti. Kun käytän sitä, mun silmät tulevat pienemmiksi tai näyttävät pienemmiltä. Mä en halua sitä. Joo, siksi en käytä sitä, mutta minulla on tämä rajuuskynä vielä. Sitten vielä yksi huulipuna. Käytän sitä tänään itse asiassa. Ja Sen nimi on Art
visage. Art visage. Art visage. Ja aika mukavaa. Vähän violetti tai liila väri minusta. Haluaisin näyttää. Toivottavasti pääset näkemään tämän. Näkyykö se? Näkyykö se? Ja toivottavasti yes. Ja nyt minun vasemman käsi on vähän likäinen. No, ei se haittaa. Kun puhumme meikkauksesta, eiks niin? Okei. Sellainen liquid eyeshadow on seuraava. Liquid eyeshadow metal type. Sillä on myös vähän kiiltoa, siksi pidän siitä aika paljon. Eikä panen siihen. Joo. Sellainen metallic. Niinku metal hype. Ensin sanoin metal type, mutta metal hype. Hype, se on hype. Joo. Minä pidän tästä. Pidän tästä. Metal hype. Liquid eyeshadow. Liquid eyeshadow. Liquid eyeshadow. Liquid eyeshadow. Liquid eyeshadow. Liquid eyeshadow. Okei. Olemme melkein lopettaneet. Vielä yksi. Color pop. Color pop. Color pop. Se on semmoinen luomiväri. Se on, siis sillä on kiiltoa ja se on niinku ruskea, mä sanoisin. Joo, tää on ruskea. Sellainen deep brown, super shock shadow, pearlized, like pearly shine, mä sanoisin, joo. Oh, mä tiedän. Lisätään vähän kaikkoa. Miltä se tuntuu? Laitetaan sinulle vähän tätä pearly shinea. Vielä vähän.
Sabor Grotesque Volume and Definition Mascara. Vivienne Sabor. Vivienne Sabor. Tää on oikein hyvä ripsiväri, mä sanois. Se on sellainen, joo, aika mukavaa. Tää on yksi minun lempi silmäväristä. Joo. Ja viimeinen. No joo, melkein viimeinen on sellainen highlighter. Affirmation. Myös Vivienne Sabor. Myös. Minusta se on aika kaunis. Panen vähän tähän. Joo, mä tykkään niinku laittaa vähän highlighteria tähän. Joo, elikkä sen design on aika kaunis. Joo, näetkö? Sen design on aika kaunis. Joo, ja viimeinen hajuvesi. No, se on ehkä body mist. Mutta mä käytän sitä ihan samalla tavalla kuin hajuvettä. Siksi kutsun sitä hajuvedeksi. Minä pidän veden äänistä tosi paljon. Siksi tänä aamuna mä tilasin sellaiset niinku kriosferat, jos ymmärrät mitä minä tarkoitan, koska mä en ole varma, että suomen kielessä näitä asioita kutsutaan kriosferiksi. Joo, mutta kun saan ne, joo, mä näytän, koska niissä on niinku vettä. Joo, ne ovat todella kauniita. Joo, voi, kun olen saanut ne, pääsen käyttämään niitä mun videoissa. Joo. Okei. Ja vielä yksi asia, jonka haluan näyttää teille tänään. Se on tämä.
lisätään vähän kaikkua. Macadamia, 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 macadamia. Macadamia, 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 pähkinät, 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 pähkinät. Tuk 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 Tong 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 No niin. No niin. No niin, no niin, no niin. On aika lopettaa tämän videon. On aika lopettaa tämän videon. Kiitos kun katsoit. Kiitos huomiostasi. Kiitos, kiitos, kiitos. Ja anteeksi kaikesta melusta, mutta tää on puutalo, omakotitalo siis. Tässä on niinku enemmän melua kuin tavallisessa asunnossa. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Nuku hyvin. Nuku hyvin. Nuku hyvin. Nuku hyvin. Nuku, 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 nuku hyvin. Nuku hyvin. Nuku hyvin. Nuku, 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 nuku. Nuku hyvin. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Nuku, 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 nuku hyvin. Sweet dreams.